tuolla tuota 4000 kohtaa, 16.08 ja päivillä 16 ja 15 noin. Ja Jenni Keränen lähtee viimeiselle kierrokselle. Siiri Litovius pituutta 467 raija. Huoppa sille loppukirjaa, 18,5 alle pitäisi päästä. Päivi Lumijärvelläkin. 17.15 on kulunut aikaa. Näin lähtee viimeisen kierroksen Veera Mantere Pudasjärven urheilijoista. Vanhanen lähtee viimeiselle kierrokselle. Ja Saimi Litovius 4,90 pituutta on käsittääkseni oma ennätys. Ja Jenni no niin, Jenni puristaa! Kirjää! Annetaanpa yleisö. Pudasjärveläinen asiantunteva yleisö hyvälle suoritukselle kunnon aplodit. 18 ja 15 on kulunut aikaa. Näin Jenni Keränen, joka on nuoresta iästään huolimatta kerennyt ja juosta maratoninkin noin 18.27.